No niin, moro, eli tässä on Jorma 219 ja toi, mä menen katsomaan, että onko Clan Warsissa ketään, kun semmonen Derity lähetti mulle yhtäkkiä, että tuuks fitee, ja sitten päätin kysyä siltä, että no warm fite. No niin, katsotaan nyt mitä se vastaa, ja eli mun strength level on niin 85 ja mun defense level on 75 ja attack level 78 ja siinä on tosiaan mun armorit ja noin tuosta noin ja sitten potut nassuun ja nyt lähti. Eli toi oli tosiaan mun kamu ja sitten se rupesi jotain ärsyttää, niin mä päätin sen poistaa kamuista ja sitten se kysyi fiteä ja se on kyllä tommonen pikkuskidi muutenkin ja luulee olevansa joku kova kiia. Tommonen 86 levelukko sillä on, että katsotaan nyt miten käy, sillä taitaa olla vähän ruokaa ja mä en oo staffenu vielä yhtään ja VTF, miksi on dropannut tuohon ruokaa? Vai onkohan se se? Safe! Hei, VTF! Ei, en ota. Pitää olla rehti fite. Fuck! Stupid! No niin, eli GF, ei ihan. Fuck. Noin. Dudiin. Siitä kak. Fuck. Stupid. GF noob. No niin, eli ooo, VTF. Kyllä se näin iso lootti oli. Kyllähän silläkin nyt sitten en mä palaa furhelmeä tarvitse. Kuulemma sen STR oli 99, mutta sitten tainu ollakaan. LOL. Jälkikäteen ei käytä päällä. Eli Rank Voti on just kyllä tarpeen ja kai mä sitten nyt sitten huomaatte, että mä en käyttänyt Brauta ollenkaan, että eli tosiaan ilman Brauta vedin tän fiten ja nyt sitten tulee jotain alkovinkuja, että annan ne takas, vaikka se sano, että ei sitten, että mä en, että se ei ainakaan anna mun kamoja takas, jos mä kuolen, niin kai mä nyt sitten taidan pitää nää. Eli no ja kai mä sille noi loput sportfistit jätän, että ei sen pankki nyt ihan GFN ja ei kun hetkonen, katsotaas. Ok, annan takas. No niin. Katsotaas noitten arvo, että kuntas kimitaria. Oli tos nyt ihan aika iso lootti. Milli 800k ja en mä siitä oikeesti sille anna. No niin, eli nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moro!